Kuka tahansa voi väittää, ettei ilmastonmuutos ole totta. Tämä ei kuitenkaan pidä paikkaansa. Tiedepakko haluaa muistuttaa, että ihmisen aiheuttava ilmaston lämpeneminen on suuri uhka sekä ympäristölle että ihmiselle. Lappi on ilmastoltaan yksi maailman puhtaimmista paikoista, mutta ilmastonmuutoksen vaikutukset näkyvät myös täällä. Itse asiassa pohjoiset alueet ovat erityisen herkkiä ilmaston lämpenemiselle. Nykytutkimus ei enää keskity todistelemaan ilmastonmuutosta, vaan nyt tutkitaan, mitä tapahtuu, kun ilmasto muuttuu. Kevolla toimii myös Ilmatieteen laitoksen sääasema. Se on tehnyt havaintoja jo vuodesta 1962 alkaen. Ja niistä havainnoista käy ilmi, että lumipeitteen kesto on vähentynyt 20 päivää ja vuotuinen keskilämpötila on noussut keskimäärin 2 astetta. Ilmastonmuutos vaikuttaa jo monella tavalla Lapin luontoon. Esimerkiksi lintujen pesintä ja kasvien kukinta ovat aikaistuneet. Se vaikuttaa myös lajien väliseen vuorovaikutukseen. Esimerkiksi mänty tuottaa siemeniä nykyään lähes joka vuosi. Aiemmin se teki niin vain kerran parissa kymmenessä vuodessa. Tämä on mahdollistanut sen, että esimerkiksi orava on pystynyt levittäytymään tänne pohjoisimpaan Lappiin. Minun ikäiseni ihmiset muistavat ajan, kun täällä ei vielä ollut oravia. Näissä kasvihuoneissa tutkitaan ilmastonmuutoksen vaikutusta Lapin luontoon. Kasvihuoneiden lämpötila on säädetty vastaamaan jokioisten lämpötilaa. Mutta valo-olosuhteet täällä pohjoissa eroavat jokioisista. Täällä vuoden aikainen valonvaihtelu on paljon suurempaa. Tutkijat haluavat selvittää, säilyttävätkö Lapin lajit kilpailuetunsa eteläisempiin lajeihin verrattuna, kun ilmasto lämpenee. Ilmastonmuutoksella on arvaamattomia seurauksia. Sienitaudit ja tuholaiset, kuten hallomittarit, ovat levinneet pohjoisen luontoon ja tehneet valtavaa tuhoa tunturikoivumetsissä. Napa-alueiden lämpenemisen uhka on vielä suurempi. Jos napajäätiköt sulavat, ne vapauttavat niihin sitoutuneen makean veden, joka on 2/3 kaikesta maailman makeasta vedestä. Ilmastonmuutos uhkaa meitä kaikkia, mutta onneksi meillä kaikilla on mahdollisuus vaikuttaa siihen.